Mitä vittua? Pirkko, terve. Eena! Vau, upea, meinaa vittuisi. Maailma seessä jassa nyt on. Taas sinä aloitat. Kunkku on sus runkkari ja jok ikinen ministeri rikoskanisteri. Täällä läht. Jännä sinä aikana, kun sinä olet ollut Mitä? Muumi peikka, kun sinä kasvitema lukaan nukun. Alfredhan keräsi rahaa rakentaakseen kanaalin. Minä olen onnen poika. Kanaalliseksi. Kaikenlaista häs. Kuningasvalta on aikansa elänyt. Lemposoikoon poliisitapaus. Mitäkö mielessä? Minusta tulee nauris. Oh. Ei jospa unohtaisit sen hetkeksi ja pelaisit kanssani. Kukahan se on? Kello on jo paljon. Mitä sä Pirkko? Nollon mailalla. Ja vielä pesää pallomailalla. Terve myyrän Maurimies. Kuule, pitäystasi. Sinulla on skänsä. Mikäs tämä on? Andri Mekornola. Uskomatonta. Raavin aikana Juu. Olet tosiaan pipi päästäsi. Sinä turpa kiinni nyt. Minusta tulet meisiä johto. Älkää unohtako tätä. Se on. Mitä joka lopetit? Villin Piilopaikka. Sinulla on unelma. Sinä olet penis. Kansalaiset, minulla on rikosrekisteri. Sillismaa, oikeo, megalopani. Mitä paskaa ketun? Alfred, haluatko kuolla sua vai haluatko ostaa kaalin? En Pirkko. Vai haluatko kenties turpaan? En. Että mitä? Heittäkää tämä lurjus meille. Mitä ihmettä aiot tehdä minulle? Vasikto, mitä? Vieläkö sinä pyörit